No niin, hyvät ystävät, olemme pitkäperjantain nimissä tässä nyt koolla ja mistä se pitkäperjantain teksti parhaimmillaan löytyy? Mitä te luulette? Johannes 12. Näinkin voisi tietysti ajatella, mutta jos mennään Vanhan testamentin puolelle, niin se teksti löytyy silloin. Jesaja 53 on tämä pitkäperjantain teksti. Ja me voimme ajatella, että tämä on siis profeetta Jesajan kirjoittama satoja vuosia. Kuinka monta sata vuotta ennen Jeesuksen syntymää, muistatko Seppo? 700. Ja ajatelkaa, miten tämä profeetta Jesaja on nähnyt tämän tilanteen, aivan kun hän siinä ristin juurella seisoissa tekisi raporttia siitä Jeesuksen kuolemasta. Jesaja 53. Kuka uskoo meidän saarnamme, kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa, niin kuin juuri kuivasta maasta. Ei ollut hänellä vartta eikä kauneutta. Me näimme hänet, mutta ei ollut hänellä muotoa, johon me olisimme mielistyneet. Hän oli ylein katsottu ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustamme tähden, runneltu meidän pahan tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja hänen haavansa kautta me olemme paratut. Me vaelsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, eikä suutansa avannut. Niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka on äänetti keritsijänsä edessä, niin ei hän suutansa avannut. Ahdistettuna ja tuomittuna hänet otettiin pois, mutta kuka hänen polvikunnastaan sitä ajatteli? Sillä hänet temmattiin pois elävien maasta, minun kansani rikkomuksen tähden kohtasi rangaistus häntä. Hänelle annettiin hauta jumalattoman joukossa, mutta rikkaan tykö hän tuli kuoltuansa, sillä hän ei ollut vääryyttä tehnyt, eikä petosta ollut hänen suussansa. Mutta Herra näki hyväksi runnella häntä, lyödä hänet sairaudella. Jos sinä panet hänen sielunsa vikauhriksi, saa hän nähdä jälkeläisiä ja elää kauan, ja Herran tahto toteutuu hänen kauttansa. Sielunsa vaivan tähden hän saa nähdä sen ja tulee ravituksi. Tuntemuksensa kautta hän minun vanhurskas palvelijani vanhurskauttaa monet sälyttäen päällensä heidän pahat tekonsa. Tässä pitkäperjantain tekstissä siinä alkupuolella mainittu, ei ollut hänellä muotoa, johon me olisimme mielistyneet. Muistaakseni professori Aapeli Saarisalo suomentaa tämän, ei ollut hänellä oppiarvoa, titteliä, siis Jeesuksella. Ei ollut hänellä oppiarvoa eikä titteliä. Mutta sitten tässä vähän sitten seuraavassa jakeessa sanotaan, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Ajatelkaa, ei. Jeesus teki ihmeitä, paransi sairaata, herätti kuolleita. Hänen julistuksessaan oli merkillinen voima. Hän ei opettanut niin kuin heidän kirjanoppinsa, vaan sellainen, jolla oli voima ja valta ylhäältä annettu. Ja ajatelkaa, emme häntä minäkään pitäneet. Mikä ihmiset saa tällaiseksi halveksijaksi Jumalan ja hänen palvelussa kohti? Mitä te arvelette? No me voimme sanoa, että no juutalaiset on sellaisen halveksijan tai pyhiä asioita. Tämä on hyvin, hyvin pintapuolisesti. Kyllä se on se sielun vihollinen, se perkele, joka saa halveksimaan näitä asioita ja hyökkäämään uskovia vastaan. Kyllä se on sielun vihollinen perkele. Vaikka olisi kuinka Jumalan oma kansa, niin kuin juutalaiset, niin emme me voi muuta sanoa kuin perkele sen aiheutti sen, että he pistivät Jeesuksen ristille tosin roomalaisten sotilaiden kautta. Mutta tämä ei ollut ainoastaan Jeesuksen osa tämä, että emme minäkään pitäneet, vaan se on myöskin uskovien osa kaikkina aikoina. Tämä on sitä ristin teologiaa, josta mekin jokainen tämän päivän uskova saa osansa. Tämä vuosi on uskonpuhdistuksen juhlavuosi, niin on hyvä myöskin vähän kerrata Lutteria tässä asiassa.
niin kuin Luther tuo sen esille juuri pääasiallisesti tämän opin vuoksi, jota me niin ahkerasti teroitamme, me saamme kärsiä vihaa ja vainoa saatanan ja maailman puolelta. Saatana näet kyllä oivaltaa, mikä voima tällä opilla, vanhurskauttamisopilla on ja mitä hyötyä siitä. Eli ne, jotka pitävät puhtaan evankeliumin, ne kyllä joutuvat myöskin kokemaan tätä halveksintaa, emme pitäneet minään. Jos sinä, ystävä, koet, että sinua ei paljon arvosteta ja noterata, niin muista, että Jeesus oli tässä tilanteessa kanssa. Ja ei häntä arvostettu, hän ei nauttinut ihmisten luottamusta niin kuin hän olisi ansainnut. Ja ajatelkaa, Luther itse kirjoittaa kalataiskirjan selityksessä, samoin nykyään Lutherin nimi on maailman mielestä kaikkein vihatuin. Se, joka minua kiittää, tekee suuremman synnin kuin kukaan epäjumalan palvelija, riennäjä, valapatto, huorintekijä, aviorikkoja, murhaaja tai varas. Luther joutuu myöskin tuossa tilanteessa olemaan, että ei häntä arvostettu, vaikka hän oli niin kovasti tutustunut Raamattuun ja hänelle oli Raamattu myöskin avautunut. Ja tämä on tänäkin päivänä jokaisen uskovan osa, joka haluaa olla uskollinen Jumalan sanalle. Ja edelleen Luther kirjoittaa tällä tavalla. Hurskaat taas puolestaan sanovat maailmaa, niin maailma ei pyhässä Raamatussa merkitse vain julkijumalattomia rikollisia, vaan niitäkin, jotka ovat hyvin vilpittömiä, hyvin viisaita ja hyvin pyhiä. Siis hurskaat sanovat maailmaa perkeleen lapseksi, joka tarkkaan seuraa isänsä askeleita. Ja edelleen Luther jatkaa. Näin sanomalla Paavali siis todistaa pyhän hengen antamalla pohjattomalla vihalla vihavansa maailmaa. Huomatkaa, pyhän hengen antamalla pohjattomalla vihalla vihavansa maailmaa. Ja maailman vuorostaan pohjattomalla pahan hengen antamalla vihalla vihavan häntä. On kuin hän sanoisi, ei mitenkään voi olla olemassa mitään sovinnollista suhdetta minun ja maailman välillä. Vainoahan ja surmaahan meitä maailma, vihavathan meitä valeveljet mitä kiivaimmin. Kauhistahan meitä kamalasti sydämissämme saatana tulinuollinen vain sen vuoksi, että opetamme Kristuksen olevan vanhurskautemme ja elämämme. Näin me pitkäperän tämän tekstin edessä saamme myöskin peilata itseämme ja omaa aikaamme ja alistua siihen, että jos meitä ei arvosteta, niin me saamme Kristuksen kanssa alistua tähän maailman vainoon. Ja tässä on kysymyksessä ei ainoastaan se, että julkinen jumalaton kansa meitä vainoaa, vaan nimenomaan jumaliset ihmiset. Ne olivat juutalaiset, olivat nimenomaan jumalaisia ihmisiä. Sieltä kai tulee kaikkein terävin kiukku ja vaino usko, tämänkin päivän uskovien kohdalla. On hyvä ajatella, että kun kärsimme myöskin maailman taholta pilkkaa ja vainoa ja ylenkatsetta, me olemme silloin hyvässä seurassa. Sama sai kokea Jeesus ja apostolit aikoinansa ja nytkin meidän aikanamme niin uskovat, jotka Kristuksessa elävät, uskollisesti pysyvät hänessä kiinni, saavat samalla tavalla kokea myöskin vainoa ja ylenkatsetta. Ja tässä vielä Lutherilta hyvä teksti. Eihän maailmalla olekaan sitä armoa, että se kiittelisi hurskasten hyviä tekoja, puhumattakaan siitä, että se antaisi niistä korvausta, sillä se ei niitä huomaa. Ja jos huomaakin, se ei arvostele niitä hyviksi teoksi, vaan häijyimmiksi tihutöiksi. Ja ne, jotka sellaista tekevät, se potkii pois maailmasta ihmiskunnan turmiollisempana ruttona. Niinhän Kristuskin maailman vapahtaja saa äärettömän suurista ja sanomattomista hyvistä teostaan osakseen häpeällisimmän ristin kuoleman.
Samoin tuli apostolista, jotka toivat maailmalle armon ja iankaikkisen elämän sanan, kaiken maailman tunkio ja joka miehen hylky. Tässä on korintolaiskirja sen verran. Jos me tässä vielä käydään rukoukseen. Niin Herra, auta meitä muistamaan, että niin kuin sinä olit tässä maailmassa, niin mekin olemme tässä maailmassa. Jos me olemme sinun kanssaan ristinnaulinneet, me voimme muutenkin jakaa kohtalomme sinun kanssasi. Siunaa jokaista veliä sisältä, joka on tänne tullut, ja auta jokaista kokemaan, että sinä olet täällä ja lohdutat häntä ja annat voimaa myöskin taistelussa maailmaa ja pimeyden henkivaltoja vastaan. Jeesuksen nimessä. Aamen.